Muumi Peikko pikku myy ja muumi pappa esiintyy. Silloin laulut kutsukoon, tuijottelut tuokioon. Kämuumilaaksoon, Kämuumilaaksoon. Muumitalon asukkaat, seuraksesi kohta saat. Pääset mukaan viidakkoon, taikalilvi karkeloon. Nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon. Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 ma. Öisen jännityksen vuoksi Nipsu päätti jäädä nukkumaan Muumitaloon. Nuuska Muikkunen vetäytyi tapansa mukaan telttaan. Muistatko, mitä oli tapahtunut? Kaamea mörkö seurasi tiuhtia ja viuhtia ja kaikki mörön ympärillä jäätyi. Muumipeikolta eivät yön kauheudet olleet ohi. Painajaiset vaivaavat häntä. Apua, mörkö jahtaa minua. Älä tule, jätä minut rauhaan. Mörkö tulee yhä lähemmäs. Miksi lojuu lattialla? Nipsu. Nipsu jatkaa onnellisena unia. Huomenta, äiti. Huomenta. Joko Nipsu on herännyt? Ei ikimaailmassa. Veteleekö isäkin vielä hirsiä? Ei. Isä on pihalla. Isä, mitä sinä teet? Ruusut ovat kuolleet. Miten ihmeessä? Nämä ovat niitä mörön eilisiä tekosia. Maa jäätyi mörön ympäriltä, mutta en olisi uskonut kukkien paleltuvan. Voi kun olisimme saaneet mörön jääkellariin. Näin unta, että mörkö jahtasi minua. Älä sinä sure. Luulen, että mörkö etsii tiuhtia ja viuhtia. Eivät he ainakaan lainkouraa pakoile. Sekin voisi olla heistä suotavampaa. Muumipappa päättää kysyä tiuhdilta ja viuhdilta, mistä on kysymys. Eivätkö tiuhti ja viuhti tule alas? He haluaisivat aamiaisen huoneeseensa. No mitä he kertoivat? Miksi ilkeä mörkö jahtaa heitä? Jaa, eivätpä kertoneet. Näyttivät vain olevan kauhuissaan. Meidän täytyy ottaa asiasta selvää. Muumimamma vie heille aamiaista. Ja ongi heidän salaisuutensa esiin. Muumimamma lähtee viemään tarjotinta yläkertaan. Kuka siellä? Minä vain. Toin teille aamiaista. No, mitä he kertoivat sinulle? Mörkö näyttää jahtaavan matkalaukkua eikä heitä. Mitähän ne lilliputit matkalaukussaan piilottelevat? Ja matkalaukku taas tuntuu kuuluneen ennen mörölle. Ovatko he varastaneet sen mörölle? Asia ei tullut selväksi. He olivat kovin vaiteliaita. Tämä menee liian pitkälle. Ties vaikka hyysäisimme vaarallisia rikollisia kodissamme. Kysytään möröltä! Ei tule kuulonkaan. Emmehän me halua mörköä takaisin tänne. Vai mitä?
pyydetään, että poliisi kysyy Möröltä. Ei sotketa poliisia tähän. Mitä meidän pitäisi tehdä? Älä sinä huuda siinä! Osaisikohan Nuuskamuikkunen neuvoa? Odottakaa, että heidän kielenkannattimensa heltiävät. Jos tekeydytte ihan välinpitämättömiksi, he kyllä paljastavat salaisuutensa tuota pikaa. Isälle he eivät kertoneet mitään, äidille hiukan. Tarvitaan nainen, mutta mieluummin tiuhdin ja viuhdin ikäluokkaa. Niin tietenkin. Iskun äiti! Minne matka? Muumitaloon. Minä tulen mukaan kylään. Luulin, että sinä asut siellä. En enää. Sisareni tuli eilen kotiin. No mitäs hänelle kuuluu? Hän komentelee ja kuorsaa. Hei. Hei. Minne olet menossa? Sinua tapaamaan. Ja minä tulin tapaamaan sinua. Ja minä? Minä toin sinulle lahjan. Ai lahjan? Niin. Ja se on hyvin kaunis. Mikä se on? Et saa rikkoa, etkä kadottaa sitä. En tietenkään. Ole hyvä. Kiitos. Avaa se. Voi miten kaunis näkin kenkä. Kolusin eilen rannalla vartavasten sinun takiasi. Katso, sitä voi peilata. Totta. Voi kiitos. Annan sydämeni sinun hoiviisi. Minä hellin sitä. Näkinkenkä muistuttaa minua aina sinusta. Ai muumipeikka. Annan näkinkengälle suukon aina ennen kuin käyn levolle. Siitä tulee kallein aarteeni. Minun lisäkseni. Minun pitäisi siis lähteä tiuhdin ja viuhdin kanssa kävelylle. Niin, äläkä hoputa heitä yhtään. He saavat itkeä olkaani vasten. Heidät pitäisi saada puhumaan. Minä tunnen itseni tärkeäksi ja hermostuneeksi. Tästä saat teetä. Kiitos. Niiskuneiti suuntaa päättäväisesti askeleensa tiuhdin ja viuhdin huoneeseen. Myy, sinua ei tarvita. Minä ongin heidän salaisuutensa esiin vaikka väkisin. Emme ole salapoliiseja. Puhumme vain heidän kanssaan. Ja ongitte salaisuudet. Minä pysyn ihan hiljaa. Oletkohan sinä yrittänyt koskaan olla hiljaa? Ehkä en. Pitäisiköhän joskus kokeilla. Minä tulen niiskuneidin mukaan. Tässä tarvitaan hellää ja ymmärtäväistä naista. Minähän olen! Pähkinäkuoressa! Oletko valmis? Enköhän. Täällä on muumipeikko. Minulla on asiaa. Hei, tässä on niiskuneiti, hellä ja ymmärtäväinen tyttö. Terve. Hauska tavata sinut ja ystäväsi. Niiskuneiti haluaa jutella kanssanne. Päästättekö hänet sisään? No, jos hän välttämättä haluaa. Tule sitten. Riemuissaan muumipeikko pomppii alas näyttämään niiskuneidiltä saamaansa lahjaa. Aivan sydämen muotoinen ja niin kaunis. En ole koskaan nähnyt tällaista. Haluatko samanlaisen? En. Tällaisia näkinkenkiä on vain yksi. Säilytä sitä käsilaukussasi. Ah, Nuuskamuikkunen. Niiskuneiti onnistuu varmasti. Niin, he näyttivät tavallaan pitävän niiskuneidistä. Mörkö tulee tänä yönä, tunnen sen luissani. Olet oikeassa. Jos vain saisimme selville, miksi mörkö jahtaa heitä. Jos se hirviö tulee joka yö, äidiltä menee kaikki kukat. Katso. Tiuhti, viuhti ja niiskuneiti astuvat ovesta. He lähtevät ulos. Hyvä, hyvä. Myy! Meidän täytyy pysäyttää myy ennen kuin hän pilaa kaiken. En anna sinulle ikinä anteeksi, jos sekaannut asiaan. Älä sinä puutu tähän. Annetaan niiskuneidin hoitaa tämä asia. Minähän vain varjustan heitä. Niiskuneiti vei siis heidät kävelylle.
Missä he nyt ovat? En kuule sanaakaan heidän puheestaan. En minäkään. Meidän täytyy mennä lähemmäksi. Sitten he huomaavat meidät. Minä olen ainoa, joka on kyllin pieni pääsemään tarpeeksi lähelle. Älä mene, hermostutat niiskuneidin. Sinä se hänet hermostutat. Shhh. No niin, saisinko vielä kysyä? Saat. Onko se matkalaukku teidän vai Mörön? On se. No, minä yritän uudestaan. Kenen se matkalaukku on? Se on meidän. Mutta muumimammalle te sanoitte, että matkalaukku on Mörön. On. Oho. Saanko kysyä samaa vielä uudestaan? Kysy vaan. Vielä siitä matkalaukusta. Miten asia on? Omistatteko te matkalaukun? Emme. En loputa heitä yhtään, muumipeikko sanoi. Mikä sinulle tuli? Anteeksi nyt, mutta saanko minä kysyä vielä kerran? Niin monta kertaa kuin haluat. Ai kiitos. Minä kysyn viimeisen kerran. Vastatkaa rehellisesti. Se matkalaukku. Niin. Joka teillä on. Niin. Onko se teidän? On. Se ei siis ole Mörön. Ei ole Mörön. Vihdoinkin. Kiitos ja ylistys. Kiitos ja ylistys. Niiskuneiti joutui koville. Minä olisin sanonut pöö, ja he olisivat kakistaneet salaisuutensa. Siitä olen varma. Niiskuneiti on mukava. Kaikki muumitalon asukkaat ovat mukavia. Luuletko, että he haluaisivat pitää meidät aina? Totta kai, jos Möröstä selvitään. Niin, jos Möröstä selvitään. Voitin heidän luottamuksensa, ja nyt me olemme hyviä ystäviä. Kukapa ei olisi sinun ystäväsi. Kiitoksia, vaikka ei se helppoa ollut. He sotkevat asioita. Tuntuu, että minä olen ainoa, joka ei sotke. En minä paljon saanut selville. Minut olisi pitänyt panna asialle. Niiskuneiti, mitä sinä sitten sait selville? No ensinnäkin matkalaukku näyttäisi kuuluvan heille. Miten Mörkö sitten? Älä hoppuile! Matkalaukun sisältö puolestaan kuuluu Mörölle. No voi hyvänen aika. Mutkallinen juttu. Hei, mitä matkalaukussa on? Sitä he eivät sano. Vain sen, että se on kauneinta maailmassa. Koko maailmassa? Ai kauneinta. Tämäpäs on kovin pulmallista. Eivät he sentään varkailta näytä. Kyllä meidän kuitenkin pitää ajaa Mörkö pois. En käsitä, miten Mörkö voi omistaa kauneinta, mitä maailmassa on. Tiuhti ja Viuhti kertoivat minulle, että Mörkö nyt vain sattuu omistamaan sen. Mörkö on itse voinut varastaa matkalaukun sisällön. Hyvä tavaton. Tiuhti ja Viuhti pelkäävät kamalasti Mörön kostoa. Mutta eivät he silti aio luopua matkalaukun sisällöstä. Aika soppa. Mörkö tulee tänä yönä varmasti. Mitä me teemme? Samaa kuin viime yönä. Jos matkalaukun sisältö kuuluu Mörölle, emme voi ajaa sitä pois noin vain. Tuskin Mörkö suostuukaan lähtemään yhtä helposti. Jos se jää, meille voi koittaa ikuinen talvi. Minä peitän kaiken varalta petuniat. Jäättekö te tänne? Menen Niiskun luo. Minä lähden kotiin. Mutta Nuuskamuikkunen jää. Älkää nyt näyttäkö niin synkiltä. Minulla on eräs suunnitelma. Millainen? Yksi vain. Sittenpä hän näet. Jaa. Kylmä viima pyyhältää Muumilaakson yli. Punainen iltarusko loivottaa vielä taivaalla, mutta puutarhassa kaikki on käynyt harmaaksi.
Salongissa pelataan korttia jännittyneen odotuksen vallassa. Tiuhti torkkuu ikkunalaudalla. Mörkö tulee, se on jo lähellä. Tehkä muumipappa ihan se pois. Sinun vuorosi, Myy. Tiedän. Jos sinulla ei ole ristiässää. Nyt mörkö tulee. Juuri kun oli voitolla. Mene pöydän alle, tästä voi tulla vaarallista. Hullu! Miten voi iskeä kaulimella pöydän alta? Joko mörkö on täällä? Joo, samassa paikassa kuin eilen. Menen tallaamaan sen varpaille. Minä menen ensin. Pysykää te muut minun takanani. Muumimamma. Niin, kultaseni. Sanoit, että sinulla on suunnitelma. Eikö nyt olisi sen aika? Koko joukko hiipii ulos. Jäätyneellä nurmella istuu mörk. Kuulepas, mörkö. Haluamme puhua kanssasi. Tiedämme, että olet tullut hakemaan omaisuuttasi, jonka Tiuhti ja Viuhti ovat sinulta anastaneet. Eikö asia ole niin? Myisitkö omaisuuden heille vai antaisitko ilmaiseksi? Mörkö pudisti päätään. Minulla on käsilaukussa kauniita tavaroita. Käydäänkö kauppaa? Mitäs sanoisit tästä riipuksesta? Etkö pidä siitä? Entäs tästä? Mamma näytti helminauhaa. Tai tästä? Puuterin rasiakaan ei kiinnostanut. Eikö sinulle kelpaa mikään? Saat käsilaukustani mitä vain, paitsi aspiriinit. Tätäkö sinä tarkoitat? Mamma esitteli rubiinisormusta. Sitten mamma otti esiin muumipeikon näkin kengän. Vai tätä? No voi yhden kerran, kun se ei oikeastaan ole minun. Muumipeikko, saanko antaa näkinkengän? Samassa mörkö oli jo iskenyt käpälänsä näkinkenkään. No siis, eihän sattunut. Ei, käteni vain yhtäkkiä jäätyi. Nyt kun olet saanut näkinkengän lupaa, ettet enää koskaan palaa. Uskallapas tulla takaisin! Mörkö lipui ääneti pois huurteisen harmaana varjona. Läheltä liippasi. Muumimammalla oli järki paikallaan. Kiitos, mamma. Anna anteeksi, muumipeikko. En muistanut, että sinun näkinkenkäsi oli minun käsilaukussani. Älä väliä, äiti. Mitähän mieltä niskuneiti on? Lupasit antaa näkin kengälle suuko joka ilta tai jotain muuta yhtä typerää. Äiti teki ihan oikein. En sitä paitsi aio kertoa niskuneidille. Tuolla totuus tulee aina ilmi. Tästä lähtien minä puhun aina totta. Muumipeikko on Tiuhdin ja Viuhdin kanssa etsimässä itselleen uutta näkin kenkää. Katso, minä löysin yhden. Hyvin samankaltainen, mutta minun oli paljon isompi. Ei ole se paljon isompi. Muumipeikon oli löydettävä näkinkenkä, joka olisi aivan samanlainen kuin niiskuneidin hänelle antama. Tässä on, minä löysin. Katsokaa. Tämä on prikulleen samanlainen. Se oli ihme. Mutta ihmeitähän Muumilaaksossa tapahtuu. Ei muumitaloa lukita yö.
yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien yöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi. Hei muumit, hei muumit. Ei muumit taloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien yöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi. Hei muumit, hei muumit, hei muumit. Kun muumi Peikko pikku myy ja muumi pappa esiintyy, silloin laulut kutsukoon, tuijottelut tuokioon. Kämuumilaaksoon, Kämuumilaaksoon. Muumitalon asukkaat, seuraksesi kohta saat, pääset mukaan viidakkoon, taikapilvi karkeloon. Nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon. Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 ma. Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 ma. Tänä aamuna muumimamma on käynyt syöttämässä linnuille pullanmuruja. Portaissa hän törmää Tiuhtiin ja Viuhtiin. Rytäkässä hän pudottaa käsilaukkunsa. Oi, anteeksi muumimamma. Olimmepa me kömpelöitä. Ei se mitään. Oi, tämä putosi. Kiitos. Menettekö ulos? Joo, nyt kun mörkö on poissa. Pitäkää hauskaa. Tiuhti ja Viuhti näyttävät tosiaan kotiutuneen muumitaloon. He ovat hyvin pieniä ja ainoita, jotka mahtuvat etsimään lattialankkujen väliin pudonneita kyniä. Hei, tämä näyttää erityisen salaiselta paikalta. Joo, kukaan ei löydä tänne. Mennään hakemaan matkalaukku tänne. Haetaan se tänne. Oletko varma, että me voi säilyttää sitä omassa huoneessamme? Mitä jos joku menee huoneeseen, kun me olemme poissa? Entä sitten? Muumit eivät mene sinne penkomaan. He ovat mukavia. Niin, mutta vieraat. Muumithan päästävät sisään kenet tahansa. Iskureiti! Sinä valehtelit minulle. Miten niin? Muumipeikolla on vieläkin se minun antamani näkinkenkä. Mahdotonta! Muumimamma antoi sen mörölle. Minä näin. Minä näin näkinkengän muumipeikolla. Mutta oliko se sama näkinkenkä? Tietysti. Kai minä sen tiedän. Outoa. Muumimamma antoi sen kyllä mörölle. No, minä lähden heti tapaamaan muumipeikkoa. Tuletko sinä? Tulen, tulen. Totuus täytyy kaivaa esiin. Juttu vaikuttaa aika merkilliseltä. Totta. Mymmeli ja minä kävimme eilen rannalla. Entä sitten? Me löysimme jännittävän esineen. Muistatko sen roinan, mitä löysimme myrskyn jälkeen? Tietysti. Eihän siitä ole kuin muutama viikko. Ja muistathan sen puuveistoksen, jonka Nuuskamuikkunen löysi? Muistan.
Muumipeikko ihastui siihen ikihyväksi. Älä muistuta siitä. Se on nyt täällä. Eikä ole. Muista, että puhun nykyään yksinomaan totta. Se ei ollut muuttunut hiventäkään. Se on yhtä kaunis kuin ennenkin. Onko se varmasti sama? On tietysti. Kaunotar ilman jalkoja ja takapuolta. Totta. Pelkkä jalaton puinen nukke. Suurisilmäinen kaunis typykkä. Muumipeikko on lääpällään siihen. Onko se vielä rannalla? Luulisin, ellei kukaan ole löytänyt sitä. Myy, uskotko, että laineet huuhtovat sen pois? En tiedä. Juurihan laineet heittivät sen rannalle. Jos muumipeikko huomaa patsaan, hän pelastaa sen. Niin? Eiköhän sijoittaa sen huoneeseensa. Ei mahdu ovesta. Hän keinottelee sen sisään jollain konstilla, kyllä minä sen tiedän. No jaa. Sitähän minä en osaa ennustaa. Hän istuu ja tuijottaa patsasta typerä ilme kasvoillaan. Mokoma! Niiskuneiti! Etkö sinä ollut matkalla muumitaloon? Olin, mutta minä muistin juuri yhden tärkeän asian. Tiuhti ja Viuhti lähtevät salaa piilottamaan laukkua. Tie on selvä. Muumipeikko äkkää heidät. Ette kai te aio lähteä? Ei, me vain... Miksi teillä sitten on matkalaukku? Autatko meitä kantamisessa? Ilomielin. Kiitos, muumipeikko. Ei kestä. Tämähän on pieni palvelus. Jatkamme tästä salapaikkaa. Laukku ei ole painava. Oh, anteeksi. Salainen paikka ei ole kovin salainen, jos minä olen nähnyt sen. Minä poistun. Älä hiiskahda kenellekään. En tietenkään. Pikku Myy keikkuu nuoratikkailla. Mitä sinä siellä ylhäällä teet? Miltä näyttää? Tulen alas. Et saa. Olet ihan liian pieni. Näytän, etten ole. Ja niin Myy kiipeää alas. Muumipeikko, minä tahtoisin kysyä sinulta yhtä asiaa. Kysy pois. Eikös muumimamma antanutkin sinun näkinkenkäsi mörölle? Antoi, juu. Sitten sinulla ei voi olla sitä, koska mörkö otti sen. Minulla on se silti. Mutta eihän se ole mitenkään mahdollista. Me annoimme mörölle erinäkin kengän. Valetta, ette antaneet. No ei sitten. Mutta niiskuneidin takia sanon, että se oli erinäkin kenkä. Mutkikasta. Kerro minulle totuus. Se on salaisuus. Minä tahdon tietää. Jos sinä kerrot, niin minä kerron sinulle oman salaisuuteni. Mikä se on? Salaisuus myytapaan. Niin, mutta mikä se on? Kerro sinä ensin. En, sinä kerrot ensin. Aloitetaan kertominen yhtä aikaa. Selvä, tehdään niin. Y-ka-ko. Kävin eilen mymmelin kanssa uimarannalla huomasin, ja löysimme taas sen naisen muotoisen kelmakuvan. Mitä tekisin? Mitä? Sen puisen naisen? Hei, et kertonut vielä salaisuuttasi. Myöhemmin. Epäreilua. Mutta muumipeikko on jo menossa. Hänhän on ihastunut keulakuvaan. Mitä muumipeikko tuolla puuhailee? Etsiikö hän taas näkinkenkiä? Ei ehkä näkinkenkiä, mutta kyllähän jotain etsii kuitenkin. Jotain tärkeää hän on hukannut. Niiskuneiti on päättänyt toimittaa muumipeikon ihastuksen hiiteen. Miten kauas meidän täytyy mennä? Niin kauaksi kuin jaksat soutaa. Ranta on jo kaukana. Tämä mummu viedään niin kauaksi, ettei se enää ikinä palaa. Se on selvä. Kyllä tämä on tarpeeksi kaukana. Täällä on merivirtoja. Souda kauemmaksi, kauemmaksi.
näyttää surulliselta. Tehdään hänet iloisiksi. Miten? On vain yksi keino. Olet oikeassa. Tiuhti ja viuhti. Näytät niin kamalan surulliselta, että ajattelimme ilostuttaa sinua jollain joko. Sopiihan se. Sopii, mutta ei teidän tarvitse. Aiomme näyttää sinulle, mitä matkalaukussa oikein on. Tahdotko nähdä? Se on hyvin kaunis. Tietysti tahdon. Viu! Tarvitsetteko apua? Ei, kyllä me pärjäämme. Kiitos avusta. Nyt avaamme laukun. Avaamme. Ykakakku. Kautta häntäni. Laukussa on rubiini. Pidätkö siitä? Että pidänkö? Ethän sinä ole enää surullinen. Tästä muumipeikon on kerrottava Nuuska Muikkuselle. Mikä rubiini? Miten se vaihtaakaan väriä? Lämpimän punaisesta safiirin siniseksi, sitten vaalean punaiseksi. Aivan kuin liekki, joka leimahtelee ja sitten yhtäkkiä se saa mustan tulppaanin vivahteen. Ehkä se on se kuningas rubiini. No on varmasti. Se, jota taikuri etsii panterin selässä. Oi. Hän on ehkä nyt jossain kaukana etsimässä rubiinia, mutta palaa kyllä jonain päivänä takaisin muumilaaksoon. Ei kulunut viikkoakaan, kun muumilaaksoa kohtasi hirveä onnettomuus, kuin salama kirkkaalta taivaalta. Ei ole makuukamarissakaan. Outoa. Missä sinä näit sen viimeksi? Jossain täällä. Ehkä se on puutarhassa. En ole ollut ulkona koko päivänä. Niinpä niin. Muumimamman käsilaukku oli kateissa. Laukussa oli kuivia sukkia, rautalankaa ja aspiriinia ja taskuveitsi kaarnalaivojen vuoltelua varten. Mikä hätänä? Käsilaukkuni on kateissa ja tunnen itseni niin avuttomaksi. Saanko minä palkkion, jos löydän sen? Saat. Järjestän kaikille isot juhlat kakkuineen kaikkineen. Eikä kenenkään tarvitse mennä iltapesulle tai käydä varhain nukkumaan. Minä löydän laukun! Eipäs kun minä... Käsilaukkusi ei ole ainakaan kellarissa. Hienoa, niiskukulta. Minä en tosin ole käynyt kellarissa päiväkausiin. Sana levisi ja lopulta kaikki muumilaaksossa etsivät käsilaukkua. Mitä kaikki oikein etsivät? Käsilaukkuani. Sitäkö, missä on somat pikkutaskut? Sitä juuri. Menkää te vain leikkimään. Muumimaman käsilaukussa on niin mukava nukkua. Mamma vaikuttaa surulliselta. Ehkä meidän täytyy antaa se takaisin. Ja Tiuhti ja Viuhti lähtevät hakemaan käsilaukkua salaisesta kätköpaikasta. Ai! Te löysitte sen. Laukku löytyi. Tiuhti ja Viuhti löysivät muumimamman käsilaukun. Voi paljon kiitoksia. Mistä te löysitte sen? Tuolta pusikosta vaan, suuren koivun alta. Muumimamman käsilaukku on sievä. Laukun löytymisen kunniaksi pidämme tänä iltana suuret juhlat. Kuten tiedätte, nämä juhlat on järjestetty siksi, että muumimamman käsilaukku löytyi. Kiitos kaikille suuret sitään osallistuneille. Kohotetaan maljasankareillemme Tiuhdille ja Viuhdille. Ilman käsilaukkua muumilaaksosta puuttuisi jotain. Kippis!
Muumipeikolla on teille jotain sanottavaa. Olemme iloisia, että äidin käsilaukku löytyi ja kiitos. Kiittääkseen kaikkia suurenmoisista juhlista, Tiuhti ja Viuhti ovat päättäneet näyttää, mitä heidän salaperäisessä matkalaukussaan on. Oh. Meillä on ainutlaatuinen tilaisuus. No niin, Tiuhti ja Viuhti, oletteko valmiina? Valmiina! Valmiina! Kuinka upeaa! Miten Mörkö saattoi vaihtaa jalokiven näkinkenkään? Sen täytyy olla kuningas Rubiini. Rubiini säihkyy kuin punainen silmä öisen tummaa maata vasten. Säihkeen huomaa taikuri. Hän heittäytyy panterin selkään ja kiitää maata kohti silmät hehkuen. Kuningas Rubiini. Rubiini, jonka olen vannonut löytäväni. Sormet pois! Rubiini on meidän! Mene pois, ilkeä taikuri! Rubiini on minun omaisuuttani. Eikä ole! Mörkö vaihtoi sen Tiuhdin ja Viuhdin kanssa sydämen muotoiseen näkinkenkään. Vai sydämen muotoiseen näkinkenkään? Niinpä niin! Mörkö antoi Rubiinin näille kahdelle, ja minä näin sen omin silmin. Olen etsinyt tätä Rubiinia 300 vuotta. Surullista, mutta se ei ole sinun. Ettekö voisi vaihtaa Rubiinia vaikkapa 2 suureen timanttiin? Ei. En voi ottaa Rubiinia väkisin. Tämä alkaa käydä hermoilleni. Mutta muumimamma osoittaa taas neuvokkuutensa. Maistuisiko taikurille mukillinen punssia? Kiitos, en olekaan saanut punssia 85 vuoteen. Kvitteniä. On siinä sitäkin. Saisiko olla lisää? Kiitos, tämä riittää. Taion nyt mieliksenne. Näytän teille taikoja, saatte toivoa 3. Olkaa hyvä ja toivokaa. 3 teistä jonoon toivomaan. Mitä nyt, pelkäätkö? Sinä näytät niin vanhalta, ettet pelkää. En pelkääkään. Ai niin, rikoin lapion, jonka olin lainannut muumipapalta. Toivon lapion. Emu oli hyvä, ei sellaisia toivomuksia. Minä tahtoisin uuden lapion. Saamasi pitää. Oi, paljon kiitoksia. Seuraava. Anteeksi, mutta... Mitä voin tehdä hyväksesi, nuori neiti? Se voi olla hiukan vaikeata. Minulleko? Sitäkö sinä haluat? Niin. Sulje silmäsi. Toiveesi on toteutunut, pikkuneiti. Niiskuneidistä on tullut ihan erinäköinen. Voi herran pieksut, voi... Niiskuneiti! Toivoin samanlaiset silmät kuin on sillä jalattomalla naisella, joka on sinusta niin kaunis. Muutui täysin. Antakaa äkkiä peili. Saisinko minä takaisin minun entiset silmäni? Valitan vain 1 toivomus henkeä kohti. Herra taikuri, saisinko minä nyt toivoa? Ole hyvä, kultaiset vaunut, kristallipikari, mitä vain. Minä ainakin toivoisin säkin täydeltä kultakolikoita. Muumipeikko toivoo. Kuulet, pyydä 2 säkillistä, niin minä saan sitten toisen. Mitäs sanot siitä? Minä olen jo tehnyt päätökseni. Ai. Ole kiltti ja palauta niiskuneidin silmät entiselleen. Hän näkee hyvin noillakin. Hyvästi, kultakolikot. Toivomus on kuultu.
ja toteutettu. Niiskuneiti on saanut kodikkaat silmänsä takaisin. No katso, olisit ajatellut ennen kuin toivoit. Ai muumi Peikkani. Taikuri. Mitä? Jos kerran voit tuolla lailla taikoa, niin miksi taio myös itsellesi? Se ei käy, taikani tepsii vain muihin. Sopiiko sitten, että me toivomme yhdessä jotain sinulle? Kyllä varmaan. Anna meidän toivoa. Olkoon menneeksi. Toivomme sinulle samanlaisen rubiinin. Saamanne pitää. Laukkuun ilmestyi toinen aivan samanlainen rubiini. Se on sinulle. Kiitos, kiitos. Sillä lailla taikurin 300 vuotta kestänyt etsintä päättyi, eikä Muumilaaksossa ole koskaan juhlittu yhtä riemukkaasti. Kaikki olivat onnellisia, paitsi ehkä Nipsu, joka olisi halunnut säkillisen kultakolikoita. Ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi. Hei muumit, hei muumit. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien yöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämä oppia voi. Hei muumi, hei muumi, hei muumi.